No niin, se on Mr. täällä jälleen ilmoitusasian parissa. Ottako meidän tässä vähän kahvia samalla? Mikki on aina tiellä. Meillä on ihan vaan semmoista asiaa tässä, että Hitmania aloittelen tässä kuvaamaan. Sain tässä. No ei niin. Ja Iisakia yritän kuvata. Mä en oo sanomaan sitä jostakin syystä Iisakki ei vaan suostu toimimaan mun Frapsin kanssa sille hienosti yhteistyössä, että mulla on ton verran vielä kahvia jäljellä, ei paljon. Sitten sokerit pohjalla. Mutta joo, ja mulla on toi Iisakki tossa kanssa, siitäkin mä tahtoisin tehdä videota. Mutta se on kans se, että sitten mä en nyt juuri pysty kuvaamaan sitä, että ei oo yhteen sopimaan mun Frapsin kanssa, jostain sitä Frapsia ei suostu kuvaamaan sitä ikkunaa. Ja jos sitten joku mulla on kysytty, että mikä kuvausohjelma mulla on Kyberlinkin YouCam. Kyberlinkin YouCam on tullut joissakin tietokoneissa jopa vakiona mukana, ja Kyberlinkkihän on sitten tosiaan myös tämmönen kehittänyt muita hienoja ohjelmia, esimerkiksi pienoisohjelman Power 2 Go on myös Kyberlinkin tekemä lisäohjelma, millä voi polttaa polttaa erinäisiä levyjä koneelle, videoita, tietokoneelta levyjä. Ja sitten tietynlainen varesivustokin on, mutta tää on ihan laillinen ohjelma. Tulee jossakin suurimmassa Samsungin webcamilla varustetussa. Vittu, mun tuossa on kahvia. Mä en yhtään tykkää sitä mun läppärää sotkona, mutta siltä mä sotken sitä itekin. Vittu, otan tältä rätti. No. Joo. Mutta tosiaan sitten mä luen kommentit, että kommentoikaa, kysykää jos haluatte tietää jotakin, ja jos haluatte, että mä teen jonkinlaisen, tai mä yritän tehdä jotain introa tähän näihin videoihin tästä lähtien, mutta mä en ole varma, että onnistuu, koska mulla on yhdessä se introsysteemi käytössä, mutta se nyt vähän meni pieleen, se mun Windowsin oma introsysteemi. Nykyään mä oon kehitellyt omaa introa, mutta se ei ole vielä valmis. Ja sitten mä kokeilen tänään kuvata sille hienosti, että mä kuvaan tällä videota ja tai äänitän tällä ja kuvaan samalla Frapsilla tai jotain vastaavaa, joten mä näen mun facecam, tulee videoihin mun facecam, mä yritän tehdä sellaisen. Toivottavasti onnistuu, mutta se on sitten varmaan tältä erää tässä näin. Se oli Mr. Jopo ja se on